Mä otan video. Joo. Oh my god. Ja mulle tulee hieman kuoppanen matka. Ja oikeesti kato tätä tuulta. Vähän pienempi vertaan tuon Ryanair. Mulle tuli kauhea tunne, että pitäis mun mennä sanoa, että älkää lähtikö. No ne on vaan tunteita. Ne on vaan tunteet, niin mullekin tuli, mutta tuli varmaan siitä, kun Täällä he katsovat, kuinka puolisot lähtevät soitellen sotaan. Aina yhtä tyylikkäinen. joo, kyllä, todella. No niin, menkääs niin. Tarja. Lähetäänkö kahville? Ota siitä kuva. Automatisoitu. Kohta se tippuu muuten tohon metalliin. Siitä tulikin häntä sellaista. He menevät. Moi moi! Vittu toi on hyvä tossa. Joo, ne nousee tänne